Palataan vielä hetkeksi moottoriurheilun pariin. Rallikuljettaja Henri Toivosen menehtyminen Korsikan MM-rallissa keväällä 1986 on yksi suomalaisen urheiluhistorian synkimpiä hetkiä. Onnettomuus, jonka syy ei koskaan selvinnyt, johti huipputehokkaiden B-ryhmän autojen poistumiseen rallinäyttämöiltä. Ennen onnettomuutta Henri Toivosen ura oli lähtenyt kovaan nousukiitoon. Kuumaksi maailmanmestarisuosikiksi kohonnut Henri Toivonen johti Korsikan MM-rallia 1,5 minuutilla. Maailman sen hetken nopein rallikuljettaja oli silti mietteliäs. Tämä on todella älytön kilpailu. Siis me ollaan nyt taittu yli 4 tuntia pikataipaleita, eli Jyväskylän suureudet periaatteessa tänään. Tääkään kunnon päälle eikä riitä aivot tähän touhuun. Toivosen ralliperheen pojista nuorempi oli samaan aikaan valmistautumassa Englannin mestaruussarjan osakilpailuun Walesissa. Olin käynnistämässä autoa ja huusin mekaanikolle, että hei, meillä on kauhea kiire, että nyt pitää lähteä. Sitten yksi mekaanikko sanoi, että sun pitää varmaan käydä tuolla toimiston puolella. Ja mietin, että mitähän mä nyt oon tehnyt. Ja menin sitten sinne, niin kaikki pomot kääntää selän, paitsi Phil Short. Phil Short, joka oli 2-metrinen kartanlukija, niin tulee sanoa sitten mulle, että hänellä on huonoja uutisia Korsikalta. Suomalainen ralliautoilija Henri Toivonen on kuollut Korsikan rallissa. Hänen autonsa syttyi tuleen ulosajon jälkeen. Onnettomuudessa menehtyi myös Toivosen amerikkalainen kartanlukija Sergio Cresto. Onnettomuuden syy jäi mysteeriksi. Ajovirhe vai väärin luettu tai kuultu nuotti? Toivonen oli kisan aattona vielä flunssatoipilas. Tallipäällikön mukaan kyse oli riskejä kaihtamattoman kuljettajan kohtalosta. Vai oliko syynä auton tekninen vika, josta vaiettiin? Aika varmalta tasolta on kuullut, että kaasupetaali on mennyt lattian. Se oli niin ohutta se pelti, että se oli mennyt lattiasta läpi ja se oli jäänyt sinne jumiin se kaasu. Sen takia siellä ei jarrutusjälkiä eikä mitään muutakaan. Se oli aikaisemmin tapahtunut kytkinpetaalilla se vastaavanlainen ongelma. Ja sen jälkeen tapahtui yhden kerran testikuskilla sama ongelma kaasupetaalin kanssa. Harri Toivonen on saanut uusia tiedonmurusia onnettomuudesta vasta 400 tapahtuman jälkeen. Tapasin Sergio Creston äidin ja siskon Italiassa ja kuulin semmoisia ihan uusia juttuja. Minkä mä sain vahvistuksen kyllä Henkan ja Markun päämekaanikoltakin. Että Henkkahan ei ollut siellä autossa sitten, kun sinne mentiin, kun se auto oli palannut. Vaan Henkka oli autosta ulkona. Jos se ei olisi ollut niin epäitsekäs ja halunnut sitä omaa kartturinsa pois sieltä, niin olisi mahdollisesti vielä niin kuin hengissä. Mutta onko tämä kuinka tosiasia vai ei, niin en ole ollut paikalla, niin en voi vannoa, mutta näin mulle sanottiin. Oli huippukuljettaja, mutta tämä kertoo mun mielestä sen, että oli ihan käsittämätön myös ihmisen.